Right, tervetuloa tänne, mikä tää on Hexity, hillitön maailma taas. Joo, viime kerralla oltiin täällä, mulla on täällä lihat uunissa kivasti porskuttaa juttu eteenpäin ja nyt siellä soidee vähän lihaa. Nami, haluatko te? Mitäs sais olla? Tää on tämmönen kioski, nakkikiska. Olisiko nakkin perunat makkaroilla? Mihin sä menit? Ei vai, ei ruveta siellä jonossa kikkaile yhtään. Tulee miekasta muuten naamaa. Ihme jätki riehu vain nakkikiskan jonossa. Lihapiirakkaa hakemassa tuli turpi. Onks tää ketään enää? Ei. Mun juoskar menee näkään rikki kohta. Hui, vitsi kun jännittää! Mikä sulla on kädessä? Pöysynnä. Mitäs täällä on? Ui vitsi. Toinen nakkikiska. Haluatko se jotain? Ei halunnut. Mitäs meillä on tää? What the bag is that? What the bag? Packetti. Kaikkea turhaa. Tää on huono meistä. Pitäis ottaa tosi epipipistä. Tavaraa. Siellä ei oo mitään. Pistääks tohon kukkarukkuun tommonen joku stringi vaan? Nice. Stingin ringit. Ai vitsi. Sunflower siitä. Hei. Menikö baarit kiinni? Vaanko me lähtikö kiinni karkuun kaikki? Kaikki meni piiloon. Kuka tää nyt suhisee taas? Hui hitto, mitä nää on? Miks mä en saanut experience juttuja? Hui hitto! Kuka hullu jätkä hyppäs niskaan? Mennään tervehtiin sitä. Sinua suhaati. Käytiks me tää? Ei. Ei tää kyllä oo mitään. Onks meidän ovikin mukana? Ei. Mikä tää? Unnamed. Cool. Makee unnamed. Täällä on joku istumassa. Mikähän vipu toi on? Räjähtää kun meistä voi vääntää vipua. Ui vitsi kakku. Nothing happened. Missäs mun tommonen jydemi on tossa näin kiva juttu? Ai niin, me saatiin tommonen kiva backpack. Voidaan pistää sen kamaa. Cookies pidetään taskussa. Noin. Ah, kameroni flippailee ihan, että en jaksa säätä. Koska nyt seikkaillaan linnassa. Siellä kaikki istuu. Mä en usko, että mua jännittää, kun se on hillitön ukko. Hillitön ukko riehuu. Tsinkatko nyt? Se on joku 600 jätkää samassa kohdassa. Pitäisikö mennä kutittelemaan niitä? Joo, mennään vähän kutittelemaan, kun niitä jännittää näin paljon. Walking Archer. Hei, hakkaa tää nurtsin paskaksi. Mitä sitten tapahtuu? Mä haluun tänne näin piiloon. Joo, tässä on kiva tulla vaan. Hit kun nuo suhiseet olla hirvittävästi. Hirvittävän hurulusti. Hulurumpsis. Juu! Ampui vaan. Mene piiloon. Juu! Hakkaa sieltä täältä näin. Oho, nyt tulee jengi. Mennä tähän näin. No, sinne kun saatit se. Mitäs sulle tapahtuu? Sai kohtauksen. Oho, kiva juttu, nami. Mikäs teillä oli täällä, kun täällä on niin paljon porukkaa? Oho, salainen mesta. Ammusin on selkeä kuin mikäkin runkari. Oho, teillä on creeperisiä. Mitä creeperit tietää? Hän ei tiedä mitään, kun kuolee siihen, niin. Mutta miten sun kaveri tekee siellä hyppii tälleen innostelunsa nuolen naamaan? Oho, nyt tuli häiritsemään meille komodi juttu tohon noin etenijältä. Noin. Pitäis varmaan päivittää. En jaksa. Kestää niitä kauan. 2 sekuntia! Ah, siellä on niinku pää. Mitäs rituaali tämpi nyt? Oh shit, mun jousi pyssy on aika paska. Na. Ha. Olisiko kannattanut hiilaa? Mitä tossa lukee?
Under construction. Construction underissa. Mitäs meillä on tää? Ui vitsi, joku chesti. No jes, aina haluan 16 kynttilä. Niitä voi tykittää tälle mestolle. Mutta on tässä tämmönen. Ui hitto, tossa joku örkki. Tsikatkaa. Mikä tossa on? Modulo. Missä teidän bossi on? Onks jostain tuolla ylhäällä? Toivottavasti. Siellä on mukaan ansa. Hyppäkö alas. Mun on sulle ylläri. Mikä toi on? Onks karo? Oh, sinne se on jäänyt piilo. Onko hyvän kokonen? Miks oot siellä? Mitä mä nyt saan sun pois, et sille mä en hakkaa sua? Hui hitto! En hakkaa enempää. Mä tuun luuttaa sun kamat. Ihme napputus kuuluu. Hui hitto! Älä tuu napputtelee selkään. Vien teidän anvili. Huh! Nyt kyllä säädän. Nyt on vaan paha, kun mä en näe tota. No, come on! Pistä noin. Onks nyt tätä paremmin? On se vähän paremmin. Kyllä tossa sivussa näkyy vähän. Tossa näkyy vähän tommoista. Juu, otin kahviin, jos ette huomannut. Tossa pääsee ylös. Mitäs tää on? Seinä. Päästikö me tästä? Joo, mitä se tekee? Hirveä lisko sen jutus on. Puhuivat liskoista. Hui hitto, kiitti. Minkä mä sain? Slöydes kakkonen. Ei haittaa yhtään. Ei auttanut sun jutut yhtään puolella nyt sua. Mennään tonne yläkertaan. Teillä on vähän lattiat rikki tää. Oho, siellä on kuvartija. Hui! Wow, tribal helmet. Onko se mistään kotosi? Tribaaliasta. Pistä hän päälle. Tässä on Fireprotex kyllä tossa. Onko tossa mistään? Jumakaata. Olen suoraan Skyrimistä. Öripöri. En kyllä pistä tota noin. Mä jännittää. Pitäisikö pistää tää? Ai, petskelee. Huito. Tuolla meillä on vielä käyty. Käydä täällä. Onks tää joku salajuttu? Ei ollu. Nope. Ah, tää on vaikka tähystystorni. Tähystystorni. Huito, antaa sen olla tuo. Siinä on niin kiva näköistä meininki se. Tsiikatkas tää. Hyi! Tota mä siis yritinkin. Ahaa, mikä se nää? Holy crap. Onko se joku abandoned minutes? Joo, en mä tiiä. Ei muuten sale oo. Siellä ei nimittäin oo näin tota hyvässä kunnossa nää tiet. Abandoned mainis. Hui hitto, moro! Mihinkään tää vie? Sulla on lepakko tää kaverina. Mitä mies? Mitä tietää hän? Hän mies on Speedy. Gonzales. Kuoliko se? Joo, kiva juttu. Tää tässä on umpikuja. Juu. Mihinkään tää vie? Eeppisen bossi. Ah, joo, täällä on tullut zombi. Tiputti mulle sydämen. Ehkä se rakasti mua. Ja sit mä vaan tulin hakkasin sitä turpaa. No ei sitten. Umpikuja. Toi on jotain juttu. Ah, mitäs täällä on? Täälläkö on Valkyri? White Walker. Yeah.
siihen loppu. Cool beans. Mutta joku ansa vaan. Spidukka on tää. Siinä on tämmönen kaveri. Skelkkari. Skelkkari pelkkari. On tässä yks pihvinaama. Ui vitsi. Moro. Jytym! Oh, sori. Rupes piipittää siinä vähän silleen, että kuoli. Noin. Onks tää mitään järkevää oikeesti? Hui, hitto, tää on slimeri. Näet pystyy muuten syömään. Vissi. Mitä niin luki? Joo. Oh no. It is a creeper. Jytymmökysäätisin. Siinä on kulta. Oi vitsi. Hehe, hui, älä huija. Huida takaisin. Heitettiin kyllä vähän nyt liikaa kamaa tonne noin. Otetaan tuot meidän nuolet pois. Sitä anvilireppu. Reppuun. Oh, mitäs tossa oli? Kuulta aika paljon. Täällä. Onko tämä umpikuja? Onhan se umpikuja. Eiku, mikä tää on? What the fuck is this? Sheilompi. Se on joku hirveä lobbaaja. Sheilompi. Ootko sä kiva ihminen? Et se varmaan ihminen oo. Kato mitä se tekee. Hän kuoli sinne. Jättä yhtä. Pysy vaan siellä. Ai ai ai. Riittääkö mä tota häppeninkin tässä mun jouski puskis. Eikä tässä riitä. Joo. Hitto kun jäi se yksi Oskari sinne pihalle. Ei edes. Ne on aika pahoja nää viholliset tässä näin. Nää bossiörkit. Shilobi, mennään hakkaan sitä vähän kikkaleen. Haluutsä vähän tämmöstä? Hui hitto! Älä yhtä yritä! Mennään sua turpaa! Olipa paha. Jännitti ihan sikana. Näettekö sitä? Itkin tuolla nurkassa vaan ja join kahvia. Ja sit jotain tämmöstä turhaa. Kobolttia ingotti. Mikäs tää on? Spiderhookki. Kapteeni Hookki. Blep. Blep. Blep blep. Miten näitä toimii? En tiiä. Ja siis mitä heitto on? Ahaa, tää niinku on tommonen oikein. Pystykö tuossa swingaa? Kuinka syvään me nyt on? Aika sika syvällä. Mistäs me päästä sille kivasti ylös? Tästä. Noin. Let's dig around. Tätä. Mentiin alas ja nyt mennään ylös. Pitäis käydä ehkä tuolla käydäks meidän laatikolla. Jos mä päästään sinne ikinä. Tästä tämmönen juttu. No. Kuusi ysi on syvyys meidän. Hei. Noni.
Sale joku hirveä. Eiku tässä oli se hirveä vuori. Hetkinen. Joo. 80. Meidän pitäis kyllä olla nyt niinku maan päällä. Kaivetaan tästä vähän eteenpäin. Katsotaan. Muihinkö päästään? Päästäkö mihinkään? Pistäis yks torgeni, niin tekin näette se jotain. Minäkään en nähnyt mitään. Hei, mitä hittoa? Noni, nyt näkyy jotain. Hui, pärisä! Onks toi aurinko nousemassa vai laskemassa? Hei, joo, otan tässä vähän cobblestonein mukaan. Ai hitto, ois mun ton pölli tommosen niin kuin sängyn tuota. Käydään tuo. Mites mä pääsen tonne vielä? Tässä jostain. Käydään hakemaan yks sänkyä tähän tonne. Tota... chestin vieressä on pikkunen mesta. Saadaan spooni sinne. En mä kyllä tiedä kuolaks mä tänne ikinä, mutta... en tiedä. Missä niitä sänkyjä oli? Mikä tää on? Huh? Salainen laatikko. Fire grenade. No noin saa jäädä tuonne. Ihme mestas. Kokeillaan tämmönen. Emme varmaan kuolla. Ui vitsi, vähän hieno. Joo, tää oli sänky. Kiitos. Ota siitä spidukaa ja minä menen pois. Minä menen pois. Se on täällä. Tuossa on pinkuviini. Missä mun chesti? What? What the fuck? Tuolla. Mitäs sinä tiedät siellä? Oh no, creeperi. Ammut sitä naamaa. Mun säkele, jos se semmoista on. Hui. Tämä pikku säkki. Kukat pois välistä, niin saadaan vähän paremman näköinen talo. Eiks mulla ollut yksi ovikin jossain? Varmaan tuo kassis. Ouch. Jepa. Onneksi tuli tuon cobblestonein hakattu, niin saadaan siitä etyä. Oho, pikku mökkinoppaa. No niin, kiitti. Mikä siinä on tuo edessä? Kulkuset oli se sävellaji. Sävellaji, joo. Sävelsin siinä vähän on cobblestonein ääni. Voit vaikka kuunnella replay. Otetaan se ovi täältä. Hitto. Eikö ei mun mitään ove ollut? Oi perskele. No, ratkaista se tälleen. Noin. Et pysty nukkuun liika paljon erkeispärkkejä ympärillä. Ihan sale. Ja kyllä hakkasit kaikki.
Ah, se on tossa mun päällä. Kiva juttu. Kohta sä kyllä örkkisperkki niin pahasti turpi, ettei mitään järkeä. Se ei tunnista enää itteenkään sen jälkeen. Nyt käydään. Kopoti kopoti. Tullaan tänne. Ai hitto. Ah, mitä hitto? Joo, kiva nami jopi. Hui hitto, moro. Juu. Ei se. Sinä jos tuut, että huitasen turpaa. Yhtään hiplaile. Mä oon tänne päin. Et räjähdä siin, saatana. Juhu. Pistän pingun sun kimppuun. Nyt talo ihan paskana. Saatana. Nyt nukun kyllä. Jos on monsu, niin ei oo yhtään monsu. Jumankaata. Joo. Pistetään tänne taas tavaraa. Noin. All right. Tässä meillä ikkuna. Esi. Voitais jättää tämän tästä tähän ja jatkaa ensi kerran lisää. Mennään tota... Katso, jos päästä ton päälle vielä jotenkin kiipeämään. Mitä noi pyöri noi polarbearit on? Kato nyt! Kattokaa! Siellä pyöri. Ei pyöri enää. Just dance. Minä haluun tanssia. Siinä on niinku aavikko. Aavikko tässä. Tommosen niinku mestan vieressä. Mikä tää on? It is a lizard. Ai niin, noin ampuita on hirveä juttu. Emme sinne. Mut sä turpaa sä saatana! Noni. Alright. Ei siin. Jätetään tää tosiaan tähän näin ja jatketaan ensi kerran lisää. Mennään tonne ylös, ihmettelee elämää ja tälleen. Katsotaan kyllä jotain vähän, onks muita siistiä kamaa täällä, pistetään ne päälle. Alright. Ja se jouskari ehkä kikkaillaan. Yes. Ei siin ihmeempiä. Jatketaan siellä päin ja näin. Alright. Moro moro.